Mun nimi on Valentina Olimpiko ja mä oon 16G:ltä tuotantolinjalta. Mun rooli Lovisa-projektissa oli projektituottaja. Eli mä yhdessä Kaisa Honkan kanssa hoidin kaikki tämmöiset logistiset asiat. Me hoidettiin meille majoitus, nämä kaikki kyydit sinne Lovisaan ja oikeastaan kaikki, mikä sitten mahdollisti lopukseen, että me päästiin tekemään niitä elokuvia sinne. Tähän rooliin mä päädyin haastattelun kautta. Tosiaan siellä oli edellisen vuoden työryhmäläisiä sekä meidän tuotantolinjan opettaja haastattelemassa uusia ykkösiä tähän Lovisa-projektiin. Ja sitten sitä kautta mä päädyin tähän projektituottajan rooliin. Mä valmistauduin projektiin aika lailla esituotannossa, tai mun hommat alkoi suhteessa paljon aikaisemmin kuin kaikilla muilla, koska siinä oli kaikkea järjestelyä, majoituksen etsimistä, bussien kilpailuttamista ja kaikkea semmoista, mikä sit mahdollisti sen, että me päästään sinne Lovisaan kuvaamaan näitä leffoja. Onnistuin omasta mielestäni projektissa, tai oikeastaan ehkä pitää sanoa, että minä ja Kaisa Honka, joka oli sit niinku mun vetoparina siinä, niin me onnistuttiin yhdessä, koska ilman Kaisaa siinä olisi ollut ensinnäkin ihan super paljon enemmän hommaa niin kuin yksin hoitaa. Ja sit se oli kiva, että aina kun tuli semmosia tilanteita, että apua, että mitä me tehdään, niin sit meitä oli kaksi, ei tarvinnut yksin olla pohtimassa, että okei, että meillä ei ole ruokaa ja 75 ihmistä ottaa nälkäsinä, että mitä tehdään. Niin sitten, että siinä oli joku, kenen kanssa ratkoa niitä ongelmia, niin se oli tosi hyvä. Mun mielestä toi Lovisa-projekti on niinku projektina tosi hieno. Se on aiemmin vuosin ollut Saaremaa, mutta sitten tänä vuonna me lähdettiin Lovisaan kuvaamaan nämä kolme lyhyt elokuvaa. Ja se on siis jotenkin ihan mielettömän opettavainen, koska missään muussa projektissa ei pääse näkemään noin sitä elokuvan kaarta. Ja sitten varsinkin niinku tuotannollisesta näkökulmasta, niin se, että pääsee niinku ihan alusta siitä, kun meillä ei ole vielä mitään, niin sitten siihen loppuun, kun meillä onkin ne kolme lyhyt elokuvaa, niin se on jotenkin tosi siistiä ja tosi hieno projekti.